Ja harmika välttämättä myötäisille, aika mennä sota lupasimme työläisille. Vihun kahtu yksi kerrallaan meidän miekkoiskäsket lopettaa. Me välillä kielloista meitä iskeekin pinäydettä uskoa ruumiista, mitellä oikeettaan voi verrettysä tuurissa. Suunnasta mestuleet pieniä kun päihittää katkota. Et se on paskaa kuuleksumista paha sanota. Nyt on lisätahotaan, kuluu kaiken aikansa. Sakailleen menneen voiton laulun raikaampaan aikaan. Niin vedet taas tappaa koittaa, mutta ei onnistu. Meidän vaan pakko voittaa. Nyt on aika tiputtaa tää viimeinen oma pommimaan yhtä turha juttis Kukkola Olli. Eli siis voidaan jatkaa tätä makkaa ja sakkaa syödä. Eka halukki tapputa tällä lyödä on täällä paljon yleisöä ja massaa mä tiedän. Mulla on jo hallintomassaa tähän reikkaukseen. Mä oon kyllä viimoinen joku nainen, jos täpä nyt siivois. Eli LADE, kuuma ME, rupee täällä pikkuhiljaa vastaan lähtee, eli tsekataan, vai koske ketossa ollaan. Eli meikä ei koske siihen pollaan, tänä vaan vedetään keitto, kaljaa ja virnaa. Ihan sama, en mä pysty istuu hiljaa, mun on pakko ottaa mikki käteen. Ja kyllähän tästä tätä freestyle lähtee, on vaan niin ketto sano, ihan sanoka vaikka kuumana. En mä pysty enää heitä mitään laukasta, Are hakkas kaikki riimit, se vaan pystyy laukasta. Joka kerta laukasta settiin, ei sä saatte mennä meittiin etiin, koska se vaan pystyy pitää sen huuteena. Ja heittää hyvä tuolta huulelta, eli vaan joka tilanteessa uutta riimiä, ihan sama nolla. Insuliinitiimi, se oli meidän, se on kaikki the days. Meillä on ikuinen babyface, todellakin kettosta. Ihan sama, kaikki huutaa mulle vaan hala. Saako esitellä mun nimi on Heikki Mätlein ja hersi tänään mulle yhtään käteen. Ne meni jumalauta siinä vitun baarissa, mut ei oo, mä tykkään pinaatista. Mut ei, vanha tavallinen, mä teen paskaa mukaan niinku Hanna Pakarinen. Mä veitsi tykkää, se on tahti tuiskuu, ja veitsi käyttää ruiskuu. Mä voidaan me tässä vähän beatboxata, koska en osaa ollenkaan vitu hommata. Ihan sama, se oli ihan vitun paska. Mä voin vetää vitun asenteella vasenta vittu tietä oikeata. Mut joo, ei oikein tästä räpistä ja saatanasti. No, en tiedä teidän mietteistä. Ehkä saan olla jäissä tai liekeissä. Nyt lähtee vähän laiskemmin. Mä voin olla todellakin paskemmin. Haluatte sitten kuulla tätä vaikka tunnin? Mä voin heittää aluksi 10 minuuttia. Vaikka ihan vitun putkee. Nyt mä voisin suuni sulkee. Jee, mitä Jyväskylä? Sitä ääntänyt valkeihin! Yeah! Mä liikutan mun jalkoja, futisti eteen. Nyt on taas lattiaa, kädet heilumee. On mahtava fiilis se, vaikka sit mihinkään meno mun filmis. Ja näin me eletä, et pysty mua väistä. Et pysty ohittamaan juttelee kumpavia. Lupaan sulle toiminta, jatko tos meillä. Hei, nekin et vety. Mikä nyt on vialla, kun nekin ei keskity. Ei jaksa vaivautuu, mä siirryn seuraavaan. Mitä mä näen käynyt eilen niistä parempaa. Nyt on mun chanssien, hajotta tusta. Mut siga mun tanssiin, sä digaat mustaa. Kiitos. Joo, noniin. Suorallaan ja vuoresta, missä räppi on tuoretta. Kun raja ylität, sun kannattaa on luottokortti kuolettaa. Näin se menee, vittu ihan fucking. Sua vaan kiristää kun Kristian antoi sun muijalle fucking. No näin se menee, mä oon kovamuonen peijeri. Kristian Pienimäki tarraa sun muijan meijeri. No näin se menee, veitsi dikkaa maitoa. Kristian Pienimäki tulee tänne puokkii räppi aitoa. No selvä riimi, mutta vittu mitä sitten. Kyllä sä tiedät, että se musta pitäis sitten, jotta te olisi noin kahteita. Joo, noilla vittu sun puheella ei todellakaan mitään katteita. Joten mä voin jatkaa potkimista. Kyllä sä tiedät, että mua ei voi vittu dissaa. No ei kukaan oikeestaan voikaan, joten mä vaan jätän todellakin mun levy teille soimaan. Kiitos. Kiitos tuesta, Jyväskylän maalaiskunta. Tässä on vittu ruma jätkä, josta naiset näkee unta. Ja ne on tietenkin karkia. Alat kärsiä, kun pyry puskee
Hei, mikis jotain härskiä? Mä oon kova jätkä, vähän voi kusettaa ja naisen suusta tulee pyrystä aina puhetta. Ja eipä mitään, kaikki musta liikaa luku ottamat, kun mutsi se mua vituusti vihaa. Mä oon vähän niinku pettynyt lapsi, yhtän ollut äijä joku pilottinatsi. Tiedätkö, kun tänne tuonne mestaan ajaa saksi ja pyry lähtee duunaan sun naisen kanssa lapsiin. Ei perkele, sanat lentelee, ja tässä lähtee propsit jokaiselle pennelle. Katso jätkä, te voitte valaistua, tässä on vitu ruma looseri, johon kaikki pystyy samaistuu. Ei oo rahaa, läpi atmosfääri, riimi vitu rikas, tässä on pyry miljonääri. Ja kallat saa ilman verkkoa, jos freestylista olis rahaa, voisi rikas kuin Aato Serkko. Kiitos. Sanasaattaja, jotkut sanoo, että on sanis. Ämät sanoo, tuo jääpä ketä meitä panis. Todellakin olis sitä mieltä. Ne halus sentin, ne haluu muut pois äijät tietä. Eikä ne halus siihen naisiin lisääkään. Mut ämät haluu, et meitä tule sisääkään. Mitä vittu ne haluu sitä lisää tästä. Sano mitä duuna ne sanoo, et sisää S. Niinku äsken tuli tästä puhetta. Sä sano mitä duuna, mut ei mitään lumeita. Ei silmän lumeet, ei mitään valheetta. Ei tarkenneta mitä duuna täällä tarvetta. Sä haluut heittää mut sun jatkoille. Mä haluun heittää sentti, mä heitän sun tarkkoille. Hei alkoholisti, vittu nisti. Sano mikä pisti, tää jäbä sanoo et mikä vittu pyry päästä. Sano haluu heittää sentti, mut se on jääs. Se ei nikka tästä, eikä nikka tostakaan. Se jäbä on aita pelkä roskaava. Sano eikä nikkaa siitä, sano mitä tulee tää vittu nikan siitä. Eikä nikkaa must, se nikkaa kust. Se haluu itse senttiä siirteet kuust. Se nikka tästä, mut nikka eikä pleissi. Sana saateja, tää enää on keissi. Näet on vittu järkevä, niin sanot mitä duuna eikä tässä on järkevä. Jos sä haluut tehdä setti, mun frendi Otto, Rokko. Haluut tehdä setti kun Poski Otto. Niin sä voit sanoa et sä haluut muuta lisää, sisään. Haluut tehdä setti kun täysä ihmi sisään. Mä kunnioitakin teitä, haluun tehdä setti kuten teidän mielipiteitä. Ei mitään siteitä, ei mitään lainia, vainia, ainia. Jäpä haluu vainia, ja kuka sainii, kuka mut sainaa. Ämät haluu vaan meitsiin painaa. Mä haluun suhdetta, vittu siitä, et sä riitä, vittu tästä ei siitä. Eikä riitä vittu tästä, ei puhe siitä. Sä voit sanoa mitä duuna, eikä nää ees kiitä. Mut eikä mulla ei oo suppari, huppari, jokainen voi sanoa vittu huppari. Kiitos, mut on servattu taas. Pyry aina joulun henkilö. Ei tuo oli tosi kiva. Meillä oli sanansaattaja. Niin paskaa setti, että meinasi alkaa laattaamaan. Oikeesti, alat sä hupsiin. Mä kävin kun äijä mutsiin, eilen kupsiin. Ja mulla siitä taskun valokuva. Se on ihan niinku sanansaattaja, eli vittu ruma. Ja vittu ei oo enempää kertoo. Kaikki äijät alkoi ottaa mua vähän hermoa. Ei vittu kuluneita läppäsi. Ei se sus kovaa, että on roikkuu niinku vittu mummos happari. Oikeesti kun täytyy päättää, mä voin sun kunnolla sermaa. Iskee mattoa, ei tarvii ees kattoo. Kun riimit syödyttää sun imago niinku joku happo. Jotta jätkä lähe kotiin. Ennen kuin mun täytyy sulla myös 5 sentti turpo alkaa sohiin. Jätkä häpeä, setti ei oo kätevä. Sanansaattaja paska, se kaikki tulee näkemään. Pyry säveltää, kuka on kaikista kovi. Sanansaattaja menee kirjoittelee riimit kotiin, jos itse tulee tähän vähän postaa. Sanansaattaja kun ennen keikkaa halus viimeä multa ostaa.